No niin, sit vaan hanaa jätkät. Kaikki saa näkyä vähän paremman lähö. Jari antaa tilaa. Kyllä ne jätkäs hyvää vauhtia päästään menee. Ei saatana. Crazy Finnish Rally Drivers. Menee nätisti. No niin, kai Jari sieltä perästä vielä. Lumi vaan pöllyy. Tähän loppuu kohta akku. Toivottavasti kerkee tohon viimeiseen mutkaan. Paras yhdistelmä. Tätä kun katsoin, ei tarvi miettiä, miksi Suomesta tulee hyviä rallikuljettajia. Ja lumi pöllyy, sieltä tulla. Ja
Vakeutuslaadia Jari ottaa kiinni.